Tervetuloa messuun Lahden Lutherin kirkkoon. Vietämme laskiaissunnuntaita ja sitten tulevalla viikolla laskeudumme paastoon. Sitten tuhkakeskiviikkona. Meillä on vielä silloin sitten tuhkakeskiviikon iltamessu kello 18. Tervetuloa myös sinne. Minä olen Markus Korri ja toimin tämän Lahden Lutherin kirkon pastorina ja toimin liturgina tässä messussa. Meillä on vieraileva saarnaaja Miika Hämäläinen, Keski-Lahden kirkkoherra. Ilo saada hänet mukaan. Tervetuloa. Kanttorina meillä toimii Ville-Paavali Hyvönen, suntiona Matti, sitten tekstilukijana Inkeri, striimauksesta vastaa Johanna, pyhäkoulun pitää Mirjami ja lapsille tiedoksi sitten päivän virren aikana siinä vähän ajan päästä, kun sitten näette, että Mirjami tulee, vai onko sulla risti valmiina siellä? Pitäisiköhän se tuoda tänne, niin sitten lapset näkee, kun sä tuut hakemaan sen täältä kastepöydältä, niin lapset voi sitten siinä vaiheessa nousta ja lähteä seuraamaan Mirjamia sinne pyhäkoulutilaan. Sitten kahvituksesta vastaa Meeri, ja tänään kolehti kerätään meidän kirkkomme kiinteistökulujen kattamiseksi. Ehtoolliskäytännöstä pyydetään huomioimaan, että ehtoollisen leivässä ja viinissä me otamme vastaan Jeesuksen Kristuksen ruumiin ja veren pelastukseksemme. Ja ehtoollisella on tervetullut ihan jokainen kastettu syntinen ihminen, joka uskoo tämän ja tarvitsee Jeesusta. Jos et nauti ehtoollista, niin voit tulla myös sitten siunattavaksi alttarikaiteelle ja sen merkiksi voit laittaa oikean käden vasemman olkapään päälle, niin tiedän sinut siunata sitten. Meillä on pikarit täällä valmiina alttarikaiteella ja sitten kun olet saanut ehtoollisen, voit omaan tahtiin sitten palata takaisin paikallesi ja palatessasi pyytäisin sen oman pikarin palauttamaan tähän edessä oleville tarjotin pöydille. Ja Lutherin kirkon messuoppaasta sitä seuraamalla myös sitten pysyt kartalla messun kulun suhteen. Pyhä kolmiyhteinen Jumala, siunatkoon yhteisen juhlamme. Käymme alkuvirteen virsi 301 ja siitä se A-sävelmä, kolme ensimmäistä säkeistöä. Thank you.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Meidän laskiaissunnuntain otsikkona on kirkkokäsikirjassa Jumalan rakkauden uhritie. Käymme sille uhritielle nyt tästä paaston alettua. Ja tämä nimi laskiaissunnuntai, se tulee nimenomaan paastoon laskeutumisesta. Pian alkaa ainakin perinteen mukaan yksinkertaisten elämäntapojen ja itsekieltäymyksen aika. Nyt kun mietimme tätä paastoa ja paastoamista ja miten se voisi olla sellaista, että emme sorru semmoiseen itsekeskeisyyteen ja siihen, että mitä minä teen, mitä minä olen ja miten minä elän, vaan keskittyisimme nimenomaan Kristukseen ja hänen työhönsä. Tuo Uuden testamentin lukukappale tänään ensimmäisestä korinttilaiskirjeestä, tämä rakkauden ylistys, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en minä mitään olisi. Tämä on hyvä lähtökohta siihen, että meillä voi olla todella hurskaita tekoja, meillä voi olla jopa voimme käyttää jopa henkilahjoja ja silti toimimme rakkaudettomasti. Ja saatamme ehkä kiinnittää paljon huomiota siihen, että miten meidän rukouselämämme ja hurskauselämämme toteutuu, mutta siitä puuttuu rakkaus. Siitä puuttuu se, mitä Jeesus voi meille tarjota ja mitä Jeesus voi meille tehdä. Silloin emme mitään olisi. Ja niinpä itsekieltäymyksen paaston rajoitteiden, mitä itselleen sitten kukin haluaa asettaa, sen tarkoituksena on juuri tilan tekeminen Jeesukselle. Mitkä asiat vievät paljon mun aikaani, paljon mun ajatuksiani, jos olen aina kun nousen ruokapöydästä, niin on semmoinen ähky, että on tullut syötyä tosi paljon eikä jaksa mitään enää sen jälkeen muuta kuin lysähtää sohvaan, niin tällaiselle kaikelle paastolla on tarkoituksensa, että me voisimme virkein mielin siirtyä kiittämään ja ylistämään Jumalaa ja viettämään aikaa hänen seurassaan. Eli mitkä ovat niitä asioita, jotka voivat tehdä tilaa meissä sille Jeesuksen toiminnalle. Se on oikeastaan semmoinen hyvä ohje myös paastoon. Ja siihen kaikista tärkein askel on syntien tunnustaminen. Siksi me nytkin käymme Jumalan eteen ja tunnustamme syntimme yhdessä. Messuoppaan synnin tunnustuksen 4 sanoi: armollinen Jumala, tunnustan edessäsi.
Armollinen Jumala, tunnustan edessäsi, että synti on sitonut minut, enkä kykene vapauttamaan itseäni. Olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja torjunut käskyjesi siunauksen. Sinä näet kaiken väärän, senkin, mitä itse en näe. Armahda minua ja anna syntini anteeksi, poikasi Jeesuksen Kristuksen sovintoveren tähden. Kuule myös hiljainen synnin tunnustukseni. Jeesus sanoo, ystäväni, ole turvallisella mielellä, kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauaksi minä siirrän sinun rikkomukseni, enkä minä niitä enää muista. Jeesuksen Kristuksen ja hänen kirkkonsa palvelijana julistan sinulle tämän synnin päästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että annat syntimme anteeksi Jeesuksen tähden. Auta meitä elämään armosi varassa. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Sinulle tu.
Hiljennymme päivän rukoukseen. Laupias Jumala, poikasi suostui pilkattavaksi, häväistäväksi ja surmattavaksi. Opeta meitä näkemään rakkautesi poikasi ristin tiessä. Herätä meidät uskomaan, että hän lähti tälle tielle meidän syntisten ja kaikkien sairaiden, kärsivien ja hylättyjen tähden. Rohkaise meitäkin huutamaan hänen tiensä varrelta. Jeesus, armahda meitä. Auta meitä rakastamaan, antamaan anteeksi ja kantamaan lähimmäisen kuormaa kärsivällisesti ja lempeästi. Suo meidän heijastaa sinun rakkauttasi suurinta kaikista. Tätä rukoilemme Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen, amen. Nousemme kuulemaan Jumalan sanaa. Tämä laskiaissunnuntain ensimmäinen lukukappale on Hesekielin kirjasta luvusta 18. Minä tuomitsen teistä itse kunkin sen mukaan, mitä hän on tehnyt, näin sanoo Herra Jumala. Kääntykää, luopukaa synneistänne, ettei syyllisyys olisi uhkana yllänne. Heittäkää pois kaikki rikkomuksenne, kaikki se, millä olette syntiä tehneet, ja ottakaa rintaanne uusi sydän ja uusi henki. Miksi te kuolisitte, israelilaiset? En minä tahdo kenenkään kuolemaa. Näin sanoo Herra Jumala. Kääntykää, niin saatte elää. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Tällä tunteet vaihtuu häily, sana. Testamentin lukukappale on ensimmäisen korinttilaiskirjeen luvusta 13. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus, olisin kuin kumiseva vaski tai helisevä symbaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin, että voisin siirtää vuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus. En olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni nälkää näkeville, ja vaikka antaisin polttaa itseni tulessa, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en sille mitään voittaisi. Rakkaus on kärsivällinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi. Ei kersku, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee totuuden voittaessa. Kaiken se kestää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo. Kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan katoa, mutta profetoiminen vaikenee, kielillä puhuminen lakkaa, tieto käy turhaksi. Tietämisemme on näet vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista, mutta kun täydellinen tulee, vajavainen katoaa. Kun olin lapsi, minä puhuin kuin lapsi. Minulla oli lapsen mieli ja lapsen ajatukset. Nyt kun olen mies, olen jättänyt sen, mikä kuuluu lapsuuteen. Nyt katselemme vielä kuin kuvastimesta,
kuin arvoitusta, mutta silloin näemme kasvoista kasvoihin. Nyt tietoni on vielä vajavaista, mutta kerran se on täydellistä, niin kuin Jumala minut täydellisesti tuntee. Niin pysyvät kaikki nämä kolme, usko, toivo, rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Sitten käymme päivän virteen 430 ja sen aikana sitten lapset voivat siirtyä pyhäkoulutilaan.
nouskaamme kuulemaan tämän laskiaissunnuntain evankeliumia Markuksen evankeliumin 10. luvusta. Kun he sitten nousivat Jerusalemiin vievää tietä, Jeesus kulki muiden edellä. Opetuslapset olivat ymmällä ja heidän perässään kulkevat ihmiset alkoivat pelätä. Silloin Jeesus kutsui taas luokseen 12 opetuslastaan ja alkoi puhua heille siitä, mitä hänelle oli tapahtuva. Me menemme nyt Jerusalemiin ja ihmisen poika annetaan ylipappien ja lainopettajien käsiin. He tuomitsevat hänet kuolemaan ja luovuttavat hänet pakanoille. Ja nämä pilkkaavat ja sylkevät ja ruoskivat häntä ja tappavat hänet. Mutta 3 päivän kuluttua hän nousee kuolleista. Jaakob ja Johannes, Sebedeuksen pojat, tulivat Jeesuksen luo ja sanoivat, opettaja, meillä olisi sinulle pyyntö. Suostuthan siihen. Mitä te haluatte minun tekevän, kysyi Jeesus. He vastasivat, kun kirkkautesi tulee, anna meidän istua vierelläsi, toisen oikealla ja toisen vasemmalla puolella. Jeesus sanoi heille, te ette tiedä mitä pyydätte, onko teistä juomaan sitä maljaa, jonka minä juon? Voitteko te ottaa sen kasteen, jolla minut kastetaan? Voimme, he vastasivat. Silloin Jeesus sanoi heille, sen maljan, jonka minä juon, te vielä juottekin, ja sillä kasteella, jolla minut kastetaan, kastetaan myös teidät. Mutta minä en määrää siitä, kuka istuu oikealla ja kuka vasemmalla puolellani. Ne paikat ovat niiden, joille ne on tarkoitettu. Kun muut 10 kuulivat tästä, he suuttuivat Jaakobille ja Johannekselle. Mutta Jeesus kutsui heidät luokseen ja sanoi, te tiedätte, että ne, jotka ovat hallitsijan asemassa, ovat kansojen herroja ja maan mahtavat pitävät kansoja valtansa alla. Niin ei saa olla teidän keskuudessanne, joka tahtoo teidän joukossanne tulla suureksi, se olkoon toisten palvelija, ja joka tahtoo tulla teidän joukossanne ensimmäiseksi, se olkoon kaikkien orja. Ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi kaikkien puolesta. Tämä on pyhä evankeliumi. Tänään on meillä laskea sunnuntai, niin kuin Markus pappi tuossa jo johdantosanoissa totesi. Ja nimensä mukaisesti se viittaa laskeutumiseen, paastoon laskeutumiseen. Ja vanhastaan laskiaisen aika on merkinnyt myöskin monenlaisia talven iloja. Silloin kun ruokaa oli talvella vähän, laskettiin mäkiä, syötiin hernerokkaa ja syötiin laskiaispullia. Nämä tavat ovat vielä suomalaisuudessa jäljellä. On siis iloittu tässä talven keskellä, on iloittu alkavasta keväästä, auringon kirkkaudesta, hangista, siitä, että sydäntalven pimeys taittuu. Kevään kirkas aurinko antaa valoa niin tänäänkin. Samalla tämä paaston aika kääntää meidän katseemme kohti pääsiäistä, kohti sitä valoa, joka sitten pääsiäisenä loistaa tyhjältä haudalta. Niin kuin jo johdantosanoissa Markus meitä johdatteli kristittyjen vanhoihin tapoihin, on kuulunut laskeutuminen yksinkertaisempaan elämän tapaan. On paastottu ylimääräisestä, etsitty kohtuutta ja aikaa rukouksen hiljaisuudelle. Jotkut keventävät ruokaa, mekin tuolla Sakastissa puhuimme kasvissyönnistä. Se on terveellistä ja kohteellisuuden tavoittelu toki myös suojelee luontoa. Nykyaikana puhutaan siitä, kuinka ärsykkeet piinaavat monien arkea. Älypuhelimet, tietokoneet, televisio tuovat tapahtumien virtaa jatkuvasti meidän eteemme. Silloin moni meistä kaipaa sitä, että saisimme rauhan ja hiljaisuuden hetkiä, että keskelle levottomuutta tulisi elämä ja levottomuutta tyynnyttävä Jumalan rauha. Viime vuosina monet työikäiset ovat puhuneet downshiftauksesta, elämän rauhoittamisesta, ja se on varmasti monille nykyään ihmisille merkinnyt kaipuuta pois kiireestä. Olen havainnut, että myös seurakunnissa
hiljaisuuden retriitit ainakin täällä Lahdessa ovat aina täynnä, kun sellaisia järjestetään. Me ihmiset siis kaipaamme rauhaa ja hiljaisuutta ja siitä nousevaa voimaa kaiken kiireen ja kaiken muutoksen keskellä. Tämä paaston aika haastaa meitä tulemaan Jumalan kasvojen eteen pienissä rukouksen hetkissä tai hetkissä Jumalan sanan kanssa. Kristityt ovat kautta sukupolvien tienneet, että Jumalan sanan lupausten kanssa seurusteleva saa perimmäisen rauhoittumisen hetken ja uskolle vahvistusta, vaikka itse oma vaellus olisikin vajavaista. Äsken kuulemamme Markuksen evankeliumin kohta kertoo päämäärätietoisesta, vahvasta Jeesuksesta. Markus kertoo, kuinka Jeesus kulki joukon edellä, kun väkijoukko nousi Jerusalemiin vievää tietä. Jeesusta seuranneessa joukossa tunnelma oli sekava ja mieliala pelokas. Markus kuvaa, opetuslapset olivat ymmällä ja heidän perässään kulkevat ihmiset alkoivat pelätä. En tiedä, mikä kaikki ruokki tätä ymmällä oloa ja pelkoa, mutta näin siis oli. Jotain lohdullista on kuitenkin siinä, että Jeesuksen seuraajat olivat tuolloin ja ovat myös usein sen jälkeen olleet ymmällään ja peloissaan. Mutta mestari tietää, mihin hän on menossa. Tuolloin matka vei ylös Jerusalemiin noin 1000 metriä merenpinnan yläpuolella sijaitsevaan pääkaupunkiin. Ollaan tilanteessa, jossa Jeesus, opetuslapset ja väkijoukko menevät siis Jerusalemiin ylös pääkaupunkiin ja juhlille. Ollaan tilanteessa, jossa Jeesuksen maine on lisääntynyt ja ehkä siksikin pääkaupungin lähestyessä odotukset Jeesuksen suuruudesta nousevat. Tänään nousee myös vaalitunnelma odotus täällä Suomessa, kun presidentin vaalit tulevat päätökseen ja saamme tietää, kenestä tulee maamme uusi päämies. Siksi myös meidän suomalaisten odotus tiivistyy, millaisen presidentin me saamme. Moni rukoilee vaalin puolesta, niin on oikein. Mutta on hyvä muistaa, että tällaisia maallisen vallan odotuksia kohdistui aikanaan myös Jeesukseen. Sepedeuksen poikien kuulimme kysyvän, kun kirkkautesi tulee, anna meidän istua vierelläsi toisen oikealla, toisen vasemmalla puolella. Vaikuttaa vahvasti siltä, että vallan edut väikkyvät Sepedeuksen poikien mielessä. Voisivatko he olla etupaikkoja saamassa, kun Jeesus perustaa valtakuntansa? Mutta Jeesus vastaa ja hänen vastauksensa kääntää katseen toisaalle. Hän kääntää opetuslasten katseet suuntaan, johon he eivät ole aikaisemmin katsoneet. Hän myöntää, että me menemme nyt kyllä ylös pääkaupunkiin, mutta hän itse joutuu menemään alas. Ja siellä alhaalla on luvassa tuomio, kärsimys ja kuolema. Ja tämänkin Lutherin kirkon molemmat taulut muistuttavat näistä päivistä, kun Jeesus rukoilee Getsemaanessa ja kun hän lopulta on kuollut. Mutta lopulta kaiken tämän kovan ja raskaan jälkeen, kuoleman jälkeen, hän nousee ylös ja voittaa kuoleman. Suurien odotusten, ehkä poliittisten valtaodotusten keskellä, tämän Jeesuksen puheen on aikanaan täytynyt olla hyvin hämmästyttävä uutinen. Sepedeuksen pojat eivät käsitä, mitä nyt tapahtuu ja mihin tie on viemässä. He eivät kerta kaikkiaan ymmärrä, mitä tulee tapahtumaan. Ehkä siksi osaa heistä pelottaa, niin kuin Markus meille kertoi. Ehkä siksi osaa on ymmällään kulkiessaan Jeesuksen perässä. Myös me kirkon työntekijät ja kristityt olemme usein tämän ajan keskellä ymmällämme. Saatamme surra kirkkomme asioita ja sitä, että ihmiset kääntävät selkänsä
Jumalalle. Saatamme kysyä mielessämme, miksi ihmiset eivät ymmärrä, kuinka hyvä ja ihmistä rakastava Jumala on. Saatamme kysyä, onko työllämme merkitystä. Joskus harhaudumme epäolennaisuuksiin tai etsimään kunniaa toinen toisiltamme. Sepedeuksen pojat, joita Jeesus rakasti, joita hän kutsui seuraansa, kärkkyivät kunniaa ja saivat osakseen myös toisten närkästyksen. Mutta pian heidän harhainen toiveensa saada valtaa tulee vaihtumaan toisenlaisiin polkuihin. Pian oman elämänsä lähitulevaisuudessa he tulevat seuraavaan mestaria myös kärsimykseen. Apostolien teot kertoo, kuinka Herodes sitten myöhemmin surmaa Sepedeuksen pojista Jaakobin miekalla. Nämä miehet seuraavat mestaria, joka todella tulee luopumaan ja kärsimään, mutta todella lopulta nousee ylös. Jeesuksen seuraamisen tiellä he saavat nähdä, että Jeesus on kulkenut voittajaksi tappion kautta, että hänen ristinsä murhe johti ylösnousemuksen voittoon ja riemuun. Hyvät ystävät, niin kuin muinoin tielle Jerusalemiin, yhä tänäänkin Kristus kutsuu meitä ristin tielle seuraamaan itseään. Me saatamme olla hämmennyksissä tai ymmällämme, niin kuin tuo opetuslasten joukko. Saattaa olla, että me emme tiedä, mihin Jeesus meitä johdattaa. Mutta pohjavireenä olkoon se, että Jeesus kutsuu ja siksi saamme kulkea ilon ja odotuksen vallassa kohti pääsiäisen suurta aamua. Se kertoo voitosta, johon meidät on jo kasteessa kokonaan liitetty. Kuitenkin, niin kuin Herrallamme ja Mestarilla Jeesuksella, elämän matkaan kuuluvat myös ajat, jolloin joudumme laskeutumaan alas, joudumme toisinaan menemään myös surun laaksoihin. Tappiot oman elämän polulla tai kristityn elämässä saattavat painaa meitä polvillemme. Ja on niitäkin päiviä, jolloin voima nousta ylös on vähissä. Älkäämme silloin unohtako, että Herra Jeesus on kulkenut tien edelleen ylösnousemuksen aamuun asti. Älkäämme unohtako, että elämän hiljaisuudessa hän kutsuu meitä seuraansa saamaan voimaa hänen rakastavasta ja armollisesta läsnäolostaan ja elämää antavasta rakkaudestaan. Hän on vuodattanut verensä tähtemme, että me saisimme elää armahdettuina ja rakastettuina. Hän kutsuu meitä yhteen jakamaan keskenään niitä lahjoja, jotka me häneltä itseltään saamme. Hän antaa lääkkeen omilleen. Se lääke tuo mielekkyyden ja todellisen suuruuden. Ja siitä hän lausui, joka tahtoo teidän joukossanne tulla suureksi, se olkoon toisten palvelija. Näillä sanoilla Herra kääntää katseemme itsestämme lähimmäiseen, joka on myös paaston syvä tarkoitus. Hän ei anna meille lupauksia suuresta tulevaisuudesta eikä loistosta. Silti Jeesus antoi ja antaa seuraajilleen sen, mitä me todella tarvitsemme. Rakkautta ja iloa, totuudellisuutta ja vastuuta. Hän antoi ja antaa yhä elämän. Jos Jeesus antaa elämän tänäkin päivänä, naapuri voi muistaa naapuriaan. Jos Jeesus antaa meille elämän, yhä vanhusta ja yksin olevaa lasta autetaan. Jos Jeesusta yhä kuunnellaan, me ihmiset voimme suhtua toisiimme ihmisinä, emme toisiamme kadehtien tai toisiamme ylenkatsoen. Jos Jeesusta yhä kuunnellaan, saamme etsiä ensin totuutta ja oikeutta ja vasta sitten menestystä. Jos Jeesusta yhä kuullaan, kyynisyys ja toivottomuus saavat menettää otteensa. Tämä tapahtuu siksi, että hän avaa meille ikuisuusulottuvuuden. Hän näyttää meille tien kohti Jumalan taivasta, jossa hän itse on jo perillä ja kutsuu kantaa meitä ja antaa meille voiman. Kun saamme olla Jeesusta lähellä,
saamme voiman kääntää katsemme omasta elämästämme kohti toista ihmistä. Hyvä ystävä, mitä sinä voisit sinne lähellä olevalle tulevina päivinä sanoa tai tehdä? Kuinka voisit häntä tulevina päivinä ottaa huomioon? Kysy sitä mielessäsi. Tähän huomioimiseen Jeesus itse antaa sinulle voimansa ja armonsa. Nouskaamme nyt yhdessä ylös tunnustamaan yhteinen uskomme Nikean uskon tunnustuksen mukaan. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikki valtiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala, tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Marjasta, ja syntyi ihmiseksi, ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista kolmantena päivänä, niin kuin oli kirjoitettu, astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella, ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme pyhään henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Aamen. Seuraavaksi messussa siirrymme yhteiseen esirukoukseen, mutta sitä ennen kerron vielä esirukouksen jälkeen kerättävästä kolehtikohteesta, eli meidän Laaden-Lutterin kirkon kiinteistökulujen kattamiseksi kerättävästä kolehdista. Meillä on tässä näissä meidän kirkkotiloissa kuukausittain noin 3000 euron kulut, mihin sisältyy tätä yhtiövastiketta ja sitten lämmitys- ja vesikuluja, ylläpitokuluja. Ja Suomen luterilainen evankeliumiyhdistys on tällä hetkellä valtakunnallisesti miettimässä kovasti, että mistä kaikista kiinteistöistä voidaan luopua, mitkä eivät hyödytä meidän toimintaamme. Mä ajattelen, että meidän Lahden Lutherin kirkko ei ole varmastikaan sillä listalla, mutta jotta me voisimme tehdä entistä näkyvämmäksi Sleon hallitukselle ja johtoryhmälle sen, että me haluamme myös seurakuntana pitää huolta siitä, että meidän kiinteistökulumme halutaan saada katetuksi, niin sen takia on tosi tärkeää tähän myös säännöllisesti kerätä. Siksi olen nostanut sen kuukausittaiseksi kolehtikohteeksi. Eli esirukouksen jälkeen uhriviren aikana on mahdollisuus antaa tähän lahjasi, ja käteisen ohella se onnistuu myös eteisessä pankkikortilla maksupäätteen kautta tai älypuhelimen Mobile Pay-sovelluksella numeroon 87533. Jumala lahjamme siunatkoon. Käymme yhteiseen rukoukseen.
Vapahtajamme Jeesus Kristus, me kuljemme sinun kanssasi taivaalliseen Jerusalemiin. Anna kirkkosi johtajille ja opettajille taitoa ja voimaa paimentaa laumaasi oikeaa tietä kulkien. Me pyydämme johdatusta ja viisautta kaikille kirkkomme päättäjille tulevalla viikolla olevien kirkolliskokousvaalien puolesta. Anna sinne sellaisia päättäjiä, jotka pitävät sinun puoliasi tässä kirkossa, jotka noudattavat sinun tahtoasi. Herra, tuomme myös tässä yhteydessä tämänpäiväiset presidentinvaalit. Anna maallemme sellainen hallitsija, joka voi pitää meistä kansakuntana hyvää huolta ja lähellä sinun tuntemistasi. Herra, sinä voit antaa siihen viisautta tulevalle presidentille, niin kuin olet nykyisellekin antanut. Kiitos, kiitämme siitä. Me tuomme sinun eteesi kaikki ihmiset tässä maailmassa. Rukoilemme myös kansallemme sellaista yhteen hiileen puhaltamisen henkeä, että mahdollisimman moni voisi tuntea olevansa Suomessa kotonaan, että täällä olisi kaikilla hyvä olla ja että me pitäisimme toisistamme huolta, pitäisimme toistemme puolia. Siunaa ja varjele meitä mahdollisilta uhilta, joita meidän maamme voisi kohdata, jos sinä et pitäisi meistä huolta. Herra, varjele kaikelta pahalta. Mutta ennen kaikkea pidä meidän maamme, meidän kansakuntamme sinun tielläsi, lähellä sinun, auta meitä kuulemaan sinun tahtosi ja toimimaan sen mukaan. Varjele kaikkia, joilla on erilaisia vaikeuksia ja sairauksia elämässään, sellaisia, jotka tuntuvat ylivoimaisilta. Anna sinun rauhasi ja toivosi siitä, että huominen voi olla parempi ennen kaikkea, kun sitä kohti saa kulkea sinun kanssasi. Herra, rukoilemme kaikkia, jotka ovat kuoleman varjon maassa, joko läheisensä kautta tai omassa elämässään. Herra, ole sinä lähellä ja näytä sinä valosi. Kiitos, että sinä olet meidän valkeutemme. Pyydämme erityisesti esirukousta tälle ihmiselle, joka on pyytänyt. Herra, hänen lähimmäisensä turvallisuus ja terveys on uhattuna. Ole sinä lähellä, pidä sinä huolta tästä esirukoilijasta ja myös hänen lähimmäisestään, joka on hänen sydämellään, josta hän on huolissaan. Ja yhdymme myös esirukoilijan rukoukseen maailman rauhan puolesta. Herra, kaikki on sinun hallussasi ja auta meitä jättäytymään sinun varaasi myös tämän rauhan kysymyksen kanssa. Sinä näet kaikki levottomuudet maailmassa ja myös ne levottomuudet, mitkä ovat joidenkin ihmisten elämässä ihan siellä kotona. Herra, sinä näet turvattomuuden, mitä toiset kokevat omassa kodissaan. Ole sinä väliin tulijana siellä. Auta ihmisiä pääsemään eroon sellaisista tilanteista, missä he ovat uhattuna omassa kotonaan tai välittömässä läheisyydessä. Herra, tuomme nämä sotatilanteet sinun eteesi.
Ukrainassa, Venäjällä ja sitten Israelin alueilla. Herra, tuo rauhasi näiden levottomuuksien keskelle ja rukoilemme sitä rakkautta, josta olemme tänään saaneet lukea sinun sanastasi. Rukoilemme näiden kansojen keskuuteen rauhaa ja rakkautta ja sellaista ihmettä, jota me emme osaisi kuvitellakaan, että kansakunnat voisivat tulla toimeen keskenään. Kiitos, että sinä olet pysähtynyt jokaisen kohdalle, joka pyytää, Herra, armahda minua. Kiitos, että sinä et kulje ohi. Anna meillekin avoimet silmät ja kuulevat korvat, ettemme kulkisi lähimmäistemme ohi, vaan jatkaisimme matkaa yhdessä heidän kanssaan. Nostaisimme heidät ylös ja kulkisimme heidän tahtiaan, heitä tukien ja auttaen sitä kohti, että he voivat kävellä itse ja ilman meidän tukeamme. Anna myös esirukouksen mieltä monille, sillä ilman sinua emme saa aikaan mitään. Sinulle kaikki on mahdollista. Auta meitä pyhittämään tämä paaston aikamme kukin tahoillamme niin, että sinä voisit raivata tilaa meissä itsellesi. Tuomme itsemme ja toinen toisemme sinun eteesi ja kuule myös nämä hiljaiset esirukoukset, joita nyt tässä hetkessä pyydämme. Me rukoilemme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen.
sinun eteesi sen, mitä sinä olet ensin meille lahjaksi antanut. Anna tämän uuden lahjan koitua sinun valtakuntasi hyväksi Lahden Lutterin kirkon työn kautta. Jeesus, sinun nimessä tätä rukoilettiin. Amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikki valtias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän eli keskellämme kuuliaisena tahdollesi, ja hänen teoissaan tuli ilmi sinun kirkkautesi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte,
tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Rukoilemme Herramme ja Vapahtajamme sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Myös gluteeniton ehtoollisleipä on siunattu käyttöäsi varten. Tulkaa, ottakaa vastaan Kristuksen ruumis. Tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon henkemme, sielumme, ruumiimme, koko olemuksemme iankaikkiseen elämään. Jääkäämme Herran rauhaan. Käymme kiitosrukoukseen. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Liitä meidät rakkaudessa toinen toiseemme ja säilytä meissä ikuisen elämän toivo. Kuule rukouksemme, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos. Halleluja. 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 Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille. Ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa ja toinen toistanne iloiten.
Kiitos kaikille tässä messussa palvelleille ja kiitos taivaalliselle isällemme hänen hyvästä huolenpidostaan. Viime messun kolehti Sleyn raamattukoulutuksen hyväksi tuotti 541,97 €. Tulevalla viikolla on sitten monenlaista, mainitsen siitä kohta, mutta ennen sitä vielä kiinnitän huomiota, tuolla takapöydällä on tuollainen palautuslaatikko ja siinä ohessa ohjeet ja QR-koodit myös sitten, jos joku haluaa sähköisesti täyttää tämän meidän valtakunnallisen messukyselyn. Eli tänään on viimeinen päivä täyttää se. Ja sitten se netissä oleva lomake myös sulkeutuu ja sitä kautta myös minä sitten nuo paperiset sitten täytän sitten vielä siellä netissä, eli huomenna enää voi niitä paperisiakaan sitten ehkä jollain konstilla voi olla, että saa ne perille, mutta toivottavaa olisi, että tänään sitten saisi kaikki siihen on mukavasti tullut vastauksia. Kuulemma keskimäärin olisiko se ollut noin 60% messuyhteisöjen keskimääräisestä kävijämäärästä, että se on ihan hyvin ja toki se auttaa kaikki sitten myös tulevaisuutta ajatellen, kun saadaan, siinä oli varmaankin noin 600 vastausta nyt tähän mennessä valtakunnallisesti tullut. Ja paikallinen tieto aina hyödyttää sitten paikallista messuyhteisöä. Sitten meillä on viikon päästä sunnuntaina on messun yhteydessä tämä Lahden Lutterin kirkon vuosikokous. Sinne olette tervetulleita. Ne, ketkä jäävät messulta vuosikokoukseen, niin heille on sitten keittolounas tässä näin. Ja sitten kahvitukset järjestetään sitten tuolla kahvihuoneen puolella. Eli tämän kirkkosalin takaosassa on sitten se keittolounas ja siitä siirrymme sitten vuosikokouksen pitoon. Mutta huomenna on kello 13 Inkeri-kerho ja sitten miesten piiri kirkon alakerrassa alkaen saunoilla kello 17 ja sitten kello 18 varsinainen raamattupiiriosuus. No sitten keskiviikkona oli tämä tuhkakeskiviikon messu, jonka minä olen toimittamassa kello 18. Tulevana sunnuntaina on sitten perhemessu täällä, Lukas Brenner on saarnaamassa ja minä toimitan. Eli silloin ei ole pyhäkoulua, vaan myös Lukas on tunnetusti hyvä pitämään nimenomaan lapsilähtöisiä saarnoja, missä lapset voivat sit edessä seurata vähän tarkemmin, mitä tapahtuu. Niin torstaina vielä pari asiaa, eli huomenna on nuorten aikuisten ja opiskelijoiden breikki-illat tuolla lähetyskodilla, jota toteutamme kansanlähetyksen kanssa yhdessä, se on kello 18. Ja sitten torstaina sitten tämä meidän nuorten nuottaillat kello 18. Eli tällaisia nyt tulevalla viikolla sitten, ja tervetuloa nyt sitten jäämään vielä kirkkokahveille. Semmoisen vinkin tästä illasta voisin muuten sanoa, että sellainen yksi minun suosikkiorkesteri, ainakin minulle suosikki, on tuossa Ristinkirkossa kello 18, eli Mustarastas-yhtye on siellä konsertoimassa. Se ainakin itseäni kiinnostaa, sinne olen menossa, ja tervetuloa, jos se kiinnostaa muitakin. Mutta oikein siunattua pyhän jatkoa ja alkavaa